selvinnyt mun lontatehtäystä ensin. On edessä kollektiivinen tehtäys. Ja mä pyydän ihan ensimmäiseksi nousen ihan hetkeksi, jos on mahdollista nousta ylös. Jos ei mahdollista, niin voit istua. Jos haluat, niin voit istua. Mitään ei pakko tehdä. Toivotaan kollektiivisesti tauko hoitaa. Ja erilaisia ollaan kohdattu ehkä taivas, että kortinlukio pussissa, että kahvikeitin. Niin mieti yksi kohtaaminen tämän päivän ajalta ja siihen liittyvä liike. Mitä sä oot sen kehollisesti kohdannut? Tosiaan voi olla ihan mikä tahansa, iso tai pieni asia. Ja sitten kun sulla on mielessä se joku, niin kokeile sitä liikettä, että jos sä toteuttaisit sen nyt rohkeasti kokeilemaan, mikä se liike olisi tässä tilassa tällä. Ja jos se silmät kiinni, niin lähtekää kokeilemaan ääntyleili. Hienoa, kiitos. En luottanut niin paljon, että vähän tyrkistin. En lähtikö kukaan tekemään mitään, paitsi jos kohtaa olevan yksin tätä silmää. Mä en ehkä tästä mun lautatehtävästä kauhean hyvin. Selviä, hyvä, kiitos, se meni tosi hienosti. Nyt on semmoinen kollektiivinen tehtävä, että kaikki, jotka haluaa jakaa tämän äskeisen liikkeen kokemuksen, niin me synnytetään tämmöinen liikkeellinen mandala, jossa linjaisuudestaan ikään kuin tässä antamassa meidän valtaisen raamia. Ja täältä saa tulla sisään ja sen liikkeen kanssa pyöriä joko tämän ulkopuolella tai tuolla sisäpuolella. Jos se on se esimerkiksi se, vaikka se kahvinkeitin, niin sä jaat sen liikkeen tässä yhteisessä mandalassa. Ja pakko ei tulla, mutta kenenkään, mutta kollektiivisesti mä toivon, että huolehditte, että siellä olisi yksi hetken aikaa. Eli täällä meno, ja siellä saa olla ihan, että haluaa. Ja jos et halua jakaa sun omaa liikettä, niin sä voit kopioida joku toisen liikkeen. Eli kun perään voisi tulla joku. Mennään myötäpäivään, niin ei crasheja. Siellä on aina something. Joo. Ja tehtävä olkaa hyvä. Olkaa hyvä.
Mä oon Lilia ja mä inhoan puhua suurille joukoille, niin mä valitsin, että mä pidän taas sen performanssiluennon. Moi, mä Salla ja mä oikeastaan inhoan tanssia julkisesti, niin mä valitsin tulla tanssia tähän sun performanssiin. Kiitos. Joo, mä haluaisin esitellä teille mulle aika erityisen henkilön ja mä luulen, että tänne molemmat toivotaan, että te saisitte jotain hänestä, koska hän on merkittävä. Hän on filosofi Martin Buber. Kehittänyt tällaisen biologisen filosofian. Mikä sitä yritän? Selvä. Joo. Laitetaan sitten hän näin. Niin. Joo. Mä tein itselleen tällaiset tosiaan muistiinpanot, mutta en mä tiedä, onko niistä teille kauheasti mitään hyötyä. No tässä Martin Buber on syntynyt Wienissä 1878. Hän on juutalainen, ei siis elä enää mitenkään, koska 1878 on syntynyt, niin vähän vanha olisi. Ja Buber opiskeli tuollaista saksalaista kirjallisuutta, taidehistoriaa ja myös psykologiaa, mikä on siis kiinnostavaa, koska tämä on aika mielenkiintoinen tämän filosofia. Pääsemme siihen ihan kohta, mutta hän on kirjoittanut sen kirjan kuin I and Thou, minä ja sinä, vuonna 1923. Ja tämä on ollut 20-luvulla aika merkittävä filosofinen teos, pohtii inhimillisiä merkityksiä, miten suhteilla on merkitys meidän elämässä ja olemassaolossa. Nyt päästään tähän aiheeseen. Se oli vaan tämä juonto siitä, että kuka tämä Buber on, että te voitte jotenkin ehkä päästä jyvälle, että mikä on tämä konsepti. Näin. Hänellä on 2 tällaista käsitettä. Minä ja se, I, it, ja sitten minä ja hän, ei kun sinä. Minä ja sinä, I, thou, olisi englanniksi. Minä ja se. Minä ja se todellisuudessa. Ihminen kohtaa sen asian, olisi se objekti, joku ympäristössä oleva asia, että olisi puu, luonto, tai toisen ihmisen vähän niin kuin hyötynäkökulman kannalta. Ei, ajattelen, että koska sä oot maalari, ehkä sulla tulla maalaa mun talon, tai jos mä voisin nojata tähän puuhun, tai ehkä se hyödyttää mua silleen, että mä voin rakentaa siitä jonkun uuden tuolin tai jotain muuta. Se on aika sellaista ehkä, mä sanoisin, ei kauhean yhteyttä luovaa, koska se kiinnostaa hirveästi, että mä oon tässä hetkessä, kuka tämä ihminen on, vaan se oikeastaan kiinnostaa se, että mitä hyötyä mä saan siitä. Ja se on tietenkin se ajatus, mitä se, mä en tiedä, miksi mä liukastelen, se on jotenkin näitä juttuja ihan vielä. No, sitten päästään tähän toiseen, mä etän tähän, että voitte muistella. Minä, sinä, joka on ehkä tämän filosofian sellainen, mistä huomaa sen, ehkä sen juutalaisen näkökulman, että hän ajattelee, Martin Buber, että ihminen ei voi olla olemassa ilman toista ihmistä. Ja tämä minä-sinä-todellisuus tapahtuu nykyhetkessä, kun tämä minä-se tapahtuu menneisyydessä. Ja siinä ollaan oikeastaan vuorovaikutuksessa ja kohdataan se tilanne ja se hetki, niin siitä käsin, missä ollaan nyt. Se luo yhteyttä, koska ihminen ei ajattele, että mitä mä hyödyn tosta, vaan ihminen pysähtyy olemaan siinä hetkessä, siinä tilanteessa sellaisena kuin se on. Katsoo, että mikä se toinen ihminen on. Tulee vähän niin kuin ulos itsestään. Mitä siitä syntyy just siinä kohdassa. Ja se on vastavuorosta, spontaania ja siinä tunnistetaan jotenkin sellainen inhimillisyys, että millaisia me ihmiset ollaan. Ja sellaisena mulle, että kerro siitä, että miksi tämä Buber on sulle tärkeä. Ja mä ajattelin, että nyt me päädyttiin tähän. Se on mulle tärkeä siksi, että mua kiinnostaa se, että Salla ei ole vain joku tanssija, joka tulee mukaan lavalle, että mun ei tarvitse olla tässä yksin. Vaan Salla on mun ystävä, joka tulee
tekee mun kanssa jotain, mitä me molemmat rakastetaan. Eli jotenkin se ajatus, että me ollaan yhdessä hetkessä. Ja se on musta tosi viehättävää. Siksi mä haluaisin vielä jakaa teille muutaman tällaisen, mitä mä sanoisin. Miksi näitä kutsutaan, kun laitetaan tämmöiset merkit ja sitten siellä on sellaiset sanat. Lainaus. No tässä ehkä näkyy se eksistentiaalisuus. Minä on olemassa vain sinän kautta. Eli tavallaan mua ei ole yksin. Jos mulla ei ole sitä todellisuutta, että mä näen, että täällä on jotain toisiakin. Ja taiteesta Buberin mukaan se minä-sinä näkökulma tulee, koska siinä täytyy antautua sille hetkelle. Ja taide ei oikeastaan ole olemassa ilman sitä, että mä oon tässä just nyt. Ja Buber ajattelee, että kyse on nimenomaan vuorovaikutuksesta ihmisiin, ympäristöön, Jumalaan. Sillä on niin 3 tällaista olemassaolon. Kiitos. Joo. Eli jotenkin tämä viehättävyys siinä, että mua ei oo, jos mulla ei ole muita. Mä en oo niin kuitenkin tässä maailmassa, jos mun todellisuuteen ei mahdu ketään muuta kuin mä. Ja olikohan meillä jotain muuta tästä? Jos sä tiivistäisit yhteen lauseeseen, mikä on sulle tärkein siinä, niin mikä se olisi? No se mahdollisuus, että jotenkin tämä filosofia ytimessä on se, että musta tulee enemmän toisen kanssa. Mä oon vähemmän yksin, mutta kun mä astun siihen hetkeen, että mikä on meidän mahdollisuus yhdessä tässä hetkessä, niin on enemmän kuin se, että mikä mä oon yksin. Niin se on musta tosi kaunista ja jotenkin sellaista, että Buber jotenkin on ehkä löytänyt sellaisen olemassaolo ja ihmisyyden kauniin jonkun ajatuksen. Joo, no eikö sit mulla oli tää yksi vielä.
taituri. Tästä lähtee mielipidekirjoitus. Viinit ruokakauppaan. Keskustelussa on nostettu syyttävä sormea ahneudesta. Päivittäistavarakaupan alan yrittäjien suuntaan mielelläni olisin ruokakauppiana. Kaikki mukaan. Mielelläni olisin ruokakauppiana. Mielelläni olisin ruokakauppiana. Mielellään olisin ruokakauppiana. Trendien luona. Kannan kansanterveydestä huolta ja kaikki me haluamme alkoholipolitiikkaan hyvän ratkaisun. Ruokakaupan jakelu vähentää yksittäisen kuluttajan alkoholin. Saatavuutta kokonaan. Matkustajatuonnin keskiostos on tunnetusti valtava ja Alkon keskiostos on noin 30 euroa. Ja tästä lähtee Hanna Malmina. Jokainen voi tehdä empiirisen tutkimuksen omien mielitekojensa kulutuksesta tilanteessa, jossa keittiön kaapissa olen vakuuttunut siitä, että ruokakauppa on vastuullinen toimija viinien myynnissä. Alkoholituotteet myydään lähes poikkeuksetta. Ruokakauppa. heräte ostoksessisi alkoholituotteita kassalle. Eikä näin voisi säädösten puitteissa toivoni mukaan toimia jatkossakaan. Ja sitten jatkuu vielä Migri. Rakenteet pitää päivittää nykyaikaan. Maahanvirasto. Sinä pidä suus kiinni. Migrin rakenteet. Siihen me jäätiin, eiks niin? Migri on jäänyt valovuosien päähän siitä hyvästä palvelukulttuurista, mihin muut virastot edes pyrkivät, sanoi Helsingin pormestari Juhana Vartiainen kokoomuksesta. Vanhan viraston toiminta-ajatusta on vaikea muuttaa, koska Migri on aikoinaan perustettu nimenomaan estämään ulkomaalaisten tuloa Suomeen, hän jatkoi. Tää meni solmuun tää juttu. Avataan solmu. Nämä kommentit ilahduttivat minua suuresti, varsinkin kun Maahanmuuttoviraston uusi ylijohtaja Ilkka Haahtela on luvannut muuttaa käytänteitä. Perheessäni on 2 syyrialaista, joiden sekavia ja epäselviä oleskelulupaprosesseja seuratessa on tullut selväksi, kuinka nöyryyttävää ja pelottavaa asiointi Migrin kanssa on pahimmillaan. Juuri niin kuin mongolialainen sairaanhoitaja
kuvasi karkottamispäätöstään. Migrin päätös perustui muun muassa hänen työsuhteisiinsa, jotka eivät ole olleet erityisen vakiintuneita ja kiinteitä. Hän kun vain hoiti koronaviruspotilaita teho-osastolla. Olen ollut suomalaisena vihainen, surullinen ja kaikkea siltä väliltä. Seuratasseni tämän vanhan viraston virkamiehiä näissä päätöksissä. Kysymys kuuluu, miten saada viraston rakenteet ja kulttuuri päivitettyä nykypäivään? Olisi jo aika lopettaa työvoiman tänne jäämistä estävät päätökset. Nythän rummutetaan työvoimapulaa ja me tarvitsemme monenlaisia osaajia. Uusi vuosi tuokoon toivoa ja turvaa näihinkin asioihin. Tervehdys, olen Anja Pesonen, yleisesti muusikko, mutta olen tehnyt runokirjan, kerrostalojen seinät punaista vakosomettia ja nyt luen sitten siitä runoja ja hiukan myös uudempia kehitelmiä. Hän tulee muutoksen mukana. Tien risteyksessä hän odottaa minua. Kupliva ilo ja keveä keho kutsuvat minua kohti uutta, mutta hän, tien risteyksen vartija, kehrää korvaani vaaroista, joita tuntematon tarjoaa. Epävarmuudesta, turvattomuudesta, tyhjyydestä. Kupliva ilo ja keveä keho muistuttavat seikkailuista ja siitä, mitä tapahtuu, jos jää ikuisuuksiksi samaan. Hidas kuolema on hänelle, risteyksen vartijalle, nimeltä tuttuus. Sinut jätettiin saarelle nimeltä talvi.
lähdin sinua hakemaan ja toin kesän mukanani. Yhdessä asutimme saaren pientä tupaa. Kirmasimme vapaina pitkin niittyjä. Olimme rakkaus ja lempeys ja unohdimme talven nimen. 7 vuotta kului, kun uudesti nimeämämme Majakkasaari sai talven kylään. Katselimme toisiamme, vapauttamme ja häntä, joka näytti meille kahleemme. Aluksi teimme kumpikin vuorollamme pitkiä kävelyretkiä hänen kanssaan kahden. Talvi muistutti kaikesta, jonka olimme unohtaneet. Tulimme surullisiksi ja talvi itki kanssamme. Eräänä usvaisena aamuna herätessäni jokin palo loksahti sisälläni paikoilleen. Kävelin tuvan siniseen vierashuoneeseen, jota talvi asutti. Halasin rakasta ystävää ja kerroin, että hänen oli aika jatkaa matkaa. Nyt olimme vahvempia ja kiitollisia siitä. Mäntyjä ja männynkäpyjä tippuu. Sadepisaroita harmaalta elokuvakankaalta. Tuoksuu. Neulaset ja sammalet syksyisellä katsomalla. Voiko levollisempaa näytöstä olla? Väliajalla tarjoillaan hiljaista huminaa. Karamellikaksikko seisoi taksijonossa, heillä oli kädet ojossa. Käsien välissä metrilakuja 360 grammaa. Mr. Q astui auton ovesta, tähtipölyä lensi lompakon lovesta. Sateenkaari hymyili taivaalla ja näytti peukkua. Kerrostalojen seinät punaista vakosamettia ja niiden jalkojen juurella taksitolppa. Mikrofoni-analogi sulla oli Tamagotchi. Olit pitänyt sitä hengissä jo 15 vuotta. Ravioli, hevosella jalat juoksi, kuosien sekamelska päälläsi esittelit älyäsi. Kälylläsi meni hermot, kun se ei ollut harjoittanut mieltään, mutta kieltään sitäkin enemmän. Ihmeellisiä sanoja lensi sen suusta, kun se piteli mikrofonia, joka oli tehty luusta ja kuusta. Huomioliivit yllä se kiisi sanasta sanaan ja Veijon kanalaan. Se sai raudankin sulamaan niin kuumaa tekstiä. Se päästeli pula ajalla, venen vajalla, avaralla, tervan kärvisellä ja mustalla kullalla. Ula palla puu paatti ja nauriin naatti, naurahti ahti laihoista eväistä. Myyrämullan alla tekee käytäviään. Se etsii oikeeta mestaa. Megabile, scooter soi, jengi biileenä. Vielä pitää vähän kaivella, reivi jumputus tuntuu vasta heikkona signaalina. Vastaan tulee kastemato, ne heittää parit läpät ja päivittelevät maailman menoa. Reivit odottaa, kastemato passaa, myyrä jatkaa matkaa.
onkohan siellä jotain safkaa? Myyrä miettii ja alkaa unelmoimaan suuresta kukkasipulikummusta. Silmät ummessa se fiilistelee maittavia pöydän antimia ja huomaakin kaivautuneensa perille parhaaseen aikaan. Ajamme jossain päin Suomea. Maisemat ovat olleet pitkään puisia ja vetisiä. Tällainen tämä Suomaa on. Minä nautin, vaikka toivoisinkin talousmetsän korvautuvan aarniometsällä. Täällä tiet ovat pieniä ja mutkaisia. Joskus jossain odottamattomassa kohdassa tie levenee. Levenee. Ja se levenee ja leviää. Pulla taikinan lailla siihen on kaulittu kiitorata, keskelle ei mitään. Ajamme edelleen ohi ja mietin pullapitkoja ja ikävöin aikoihin, jolloin oli lankapuhelimia. Oli virhe lähettää se kirje. Ei siinä ollut päätä eikä häntää, vain sanoja, anovia, auvoisia, täriseviä, väriseviä, pakkaslumen kimalteisia, haaleanvaalea taivas. Oli virhe lähettää se kirje. Ne sanat kuuluivat metsille, ei muille. Ne oli kirjoitettu tähdille ja kuille, vanhoille luille. Ne sanat oli kirjoitettu vihreille sammalmättäille, hiljaisuudelle ja lehtivihreän tuoksulle, sille punaiselle kielon marjalle, joka riippui hentona varren nokassa. Sille se oli kirjoitettu.
Moi. Mä oon siis Halla. Tiedätte monet. Ja mä oon Lassia. Mä oon viime aikoina, oikeastaan viime vuosina, miettinyt aika paljon tanssia. Ja mitäköhän sitä tanssi nyt niin oikein on. Ja ehkä erityisesti, että miten tässä nyt oikein pitäisi tanssia. Ja mä ehkä pohtinut sitä vähän liikaakin, koska tanssi on käynyt jotenkin aika mahdottomaksi. Ja mä oon muun muassa havainnut sellaisen asian, että kuulen ääniä. Tai että mä pääsen semmoinen ääni aina, kun menen tanssistudioon. Vähän pengailen tai infoilen. Niin sit se alkaa kauheasti siellä höpöttää ja kommentoimaan. Ja niin kuin mä sanoin, niin pystyn äidinkielä hahmottaa, että miten olisi pitäisi tanssia, mutta sillä äänellä on tosi selkeä käsitys siitä, miten pitäisi tanssia ja miten me pitäisi tanssia. Ja sitten se sanoo kaikki tämmöisiä asioita. Se sanoo muun muassa, että tanssi pitää olla aina sulavaa ja kaunista. Mä en oikein tiedä, mitä se tarkoittaa sillä kauniilla, mutta ei mitään odotusta. Sitten se sanoo, että kaikki liikkeet pitää tehdä loppuun asti, että liike, niin pitää olla silleen sormenpäihin asti, ja kaikki liikkeet pitää tehdä tosi tietoisesti aistiaikasoluillaan ja joka kehon osalla, että ei voi olla mitään roikkui kämmeniä, jos ei jotenkin sitä, mitä ne tekee.
äänellä kaikki linjat, puhtaat ja sitten se on myös sitä mieltä, että iso liike on paljon parempaa kuin pieni. Että pieni liike ei oikeastaan ole mitään tanssia. Ja sitten se on myös sitä mieltä, että tanssi on ennen kaikkea just liikettä. Että jos pysähtyy, niin se ei saa olla tanssia. No, niin kuin ehkä voitte kuvitella, niin tämä on aika rasittava seuraavainen tämä ääni. Mä oon yrittänyt jotenkin löytää eri lähestymistapoja siihen ja sitten ainoa jotenkin pitänyt sellaisia taukoja tanssista, niin mä en kuunnella sitä. Mutta sitten mulla tulee aina ikävä tanssia ja palaan ja sitten mun uusin lähestymistapa on että mä oon kehitellyt sellaista praktiikkaa, eli on iso sana, mutta sellaista improvisaatio-juttua, että mä alan tanssia ja sitten mä jotenkin yritän kuunnella sitä ääntä ja sitten mä vaan yritän tehdä just silleen toisin kuin mitä se sanoo. Ja se on aika vaikeeta, tai musta tuntuu, että tosi monet niistä asioista on niin jotenkin imeytynyt kehoon, että tulee automaattisesti ja mahdollisuus toimia vastaan ei ehkä sitä ei edes ole, mutta sitten musta tuntuu, että joku rakosta on sellainen toimii toisin, niin sitten on tehnyt sellaista. Niin mä ajattelin, että mä jaan tämän praktiikan nyt teille ja tanssin ne biisit sisäisessä hankalassa ja kömpelössä kielomissa sen mun pään sisäisen äänen kanssa ja häiritää kauheasti. Sen kanssa voi varmaan tehdä.